MPF:n kilpailu 13. tammikuuta. Hyvä, Daniel. Ja. Thank you.
Vielä nousi. Vielä siinä on sauma. Nyt oli huono syöttö. Hyvä, Daniel. Hyvä. Daniel vielä. Kotona on vaikeeta ja koulu. No niin, rohkeasti. Daniel. Tap.
Hyvä. Hyvä, Daniel. Lauri Jansson ja Leo Kettula MVP-golf vastaan semifinaalissa höyryllä 2. Ja Lauri Hakaste on tuomari. Vielä. Radan reitin 1100 loppuottelu pöydällä 7. Vili Kinnunen piti 70, Juonen ääntä, MVF 7. Tässä. Ota pöytä 8, näkyy tänne pari. No niin. Nyt on pallo pelasti Daniel. Hyvä, Daniel. Mene vai sun. Ota riski nyt. Thank you.
Vili, rohkeasti. Hyvä, Vili. Hyvä, Daniel. Hyvä. Pyyhe tauko. Riskiä nyt. Anna mennä vaan.
Hyvä Daniel. Hyvä Vili. Hyvä Vili. Jep. Ja finaali 1400 pöydällä 6 Daniel Tran tips 70 ja Leo Kettula MBF pöytä 6. Just. Keskityn. Yep. Hyvä Vili.
Ei mitään. Lyö sinne vaan. Noin. Hyvä. Pili kaikki peli nyt. Kaikki peli. Hyvä. Jep. Kolmansena Leena Selberg Atlas sekä Marko Ruhala Aro. Siinä ne nyt tuli sitten.
tarkka. Sillä lailla. Vielä voi päästä ylös. Noin. Sitten on omat syötöt. Mieti. Nyt uusi. Ajus. Ja rohkeasti nyt sitten. Special syöttö nyt. Ohi meni. Se oli hyvä. Tauko nyt. Pyyhkimin. Anna mennä vaan. Ruokan voitti siis Daniel Tran 70.
toinen Leo Kettula, MBF. Kolmasena Lauri Jansson, MBF sekä Pertti Kainalainen, PT Espoo. Kiitetään.